Heipä hei, arvoisa videon katsoja. Signaali on nyt löytänyt normaajan puhelimiin ja mahdollisesti myös tietokoneeseen. Ja sehän on hieno juttu. Mutta mennään vähän sen syvemmälle tähän signaaliin. Eli mä tykkään signaalista tietenkin sen tietoturvallisuuden vuoksi. Eli siellä salataan viestit, sieltä poistetaan viestit automaattisesti, jos niin halutaan. Siellä on paljon tämmöisiä hienoja tietoturva-ominaisuuksia, joita mä arvostan hyvin paljon. Mutta siinä on yksi äärimmäisen suuri ongelma. Ja sehän on, niin kuin monet on jo varmaan jo muilla videoillaan tai omilla videoillaan sanonut, niin on se, että siinä pitää rekisteröityä tekstiviestitse, eli oikealla puhelinnumerolla, aktiivisella puhelinnumerolla. Ja se ei yksin ole se ongelma, vaikka se on aika iso ongelma, koska silloin sä mainostat sun puhelinnumeros. Mutta siis signaalin sisällä sitten. Mutta se, että kun signaali kysyy tämän rekisteröitymisen jälkeen, se kysyy yhteystietoja. Eli se pyytää lupaa sun puhelimen yhteystietoihin, jotka se sitten ottaa itselleen, ja sen jälkeen se käy ne läpi. Ja jokainen puhelinnumero sun yhteystiedosta, jotka on tulleet signaaliin, rekisteröityy myöskin sit sun tavallaan signaalin sisäiseen osoitelistaan. Eli siellä on iso määrä puhelinnumeroita, jotka on signaalissa. Ja myöskin heille, jotka on sun yhteystiedoissa, sinä ilmestyt heidän signaaliin automaattisesti. Siellä ei kysytä varmistuksia, se on automaattisesti, sä olet niiden listalla, halusit tai et. Ja sä et välttämättä edes tiedä, kenen kaikkien listalla sä oot. Se on myöskin signaalin eräänlainen tietoturvaominaisuus. Mutta tää on siinä mielessä huono, että kehitysvaiheessa ei olla otettu huomioon välttämättä sitä asiaa, että ihmiset ei laita yhteystietoihinsa aina niitä ihmisiä, joiden kanssa he haluaisivat olla tekemisissä. Eli ne tekee enemmänkin sinne, tai ei välttämättä enemmän, mutta ne tekee sinne niin sanottuja estolistoja. Esimerkiksi mulla on kymmeniä numeroita sisältävä tämmöinen spammilista, mihin mä oon laittanut suoramarkkinoijia. Esimerkiksi lehtitilaajia tai lehtitilaussysteemejä ja kaikki tällaisia, kun ne soittelee. Haluatko tällaisia ja tällaisen? Ja sitten mä olen laittanut sen puhelimen sisäiseen estolistaan tämän yhteystiedon, missä on ne 10 numerot. Eli puhelin estää sitten sieltä tulevat numerot, tai sieltä tulevat soitot ja tekstiviestit ja näin poispäin. Mutta signaali ei välitä siitä, että onko se sun yhteystieto, se joku, mitä sä et halua välttämättä jakaa, tai kenen kanssa sä et halua jakaa ainakaan sun signaalitietoja, niin se ei välitä siitä. Vaan se ottaa myöskin sen yhteystiedon, joka on siellä sun puhelimen estolistalla. Se ottaa myöskin sen ja jakaa niiden numeroiden kanssa sun numeron siellä signaalin sisällä. Eli jos joku sun estolistalla on signaalissa, ja sä jaat yhteystiedot signaalin kanssa, niin näin, 1-2. Sinä olet myöskin heidän signaalin yhteystiedoissa. Ja tämähän ei ole kiva juttu, koska nyt sun puhelinnumero saattaa olla spammaajilla ja sä alat saamaan kaiken maailman robottipuheluita ja kaiken maailman pölynimurikauppiaiden soittoja. Eli se ei välttämättä ole niin haluttu ominaisuus tämä. Mä ihmettelen sitä, että minkä takia signaali ei hyväksy sähköpostia. Mun mielestä sähköposti olisi tässä mielessä, se olisi anonyymisempi. Eli se voisi taidosti olla anonyymi siellä sitten, mutta jostain syystä tätä ei haluta tehdä. Totta kai sä voit käyttää puhelinnumeroa jotain prepaidia, haet jostain ja sitten sille ei ole väliä sen jälkeen, kun sä olet tehnyt sen rekisteröinnin, mutta sitten taas toisaalta, jos sä haluat käyttää sitä yhtään enempää laitteissa kuin siinä yhdessä sitä signaalia, vaikka sun tietokoneessa tai sun toisessa puhelimessa, tabletissa, näin, niin sun tarvii aina rekisteröityä sillä puhelinnumerolla niihin kaikkiin ja sitten ottaa se tekstiviesti uudelleen vastaan. Tai näin se oli ainakin ennen. Mä en tiedä,
Joku puhuu, että se olisi muuttunut jollain tavalla, että nykyään sinne pääsee QR-koodilla toiseen sovellukseen, tai niin kuin voi ottaa toisen laitteen sitä kautta, mikä olisi aika hienoa, että sitten ei tarvitsisi joka paikkaa sitä numeroa aina laittaa ja näin poispäin. Mutta tämä on nyt se syy, miksi mä en lähde signaaliin vielä. Ja mä en sinänsä haluaisi sanoa, että tämä on signaalin syy tai vika. Ne on vaan ajatelleet sitä, että asiat helpottuu sillä tavalla, että sun ei tarvitse syöttää sinne signaalin sisään sitten yhteystietojen numeroita, joiden kanssa haluat signaalissa keskustella. Vaan niin kuin se tehdään automaattisesti, kun sanat ne yhteystiedot sinne. Mutta tämän pystyisi korjata käyttöjärjestelmän tasolla. Sillä tavalla, että käyttöjärjestelmä esimerkiksi Androidissa olisi semmoinen, että yhteystiedoissa olisi kohta, älä jaa muiden sovellusten kanssa. Eli sä menet tiettyyn yhteystietoon, ja sit sä voit sieltä laittaa ruksin, että tämä ei ole sit siellä yleisesti jaettavissa yhteystiedoissa, mitä sovellukset pyytää. Vaan ne olisi niinku oletuksena kyllä kaikki jaettavissa, mutta sit sä voisit mennä käyttäjänä estämään tiettyjen yhteystietojen menemästä eteenpäin. Niin silloin tätä ongelmaa ei olisi. Tämä olisi aika toivottava ominaisuus Androidiin varsinkin. Mä en sitten iOS:ssa tiedä, miten siellä toimitaan. Siellä voi ollakin tämmöinen ominaisuus. En tiedä. Mutta tämä olisi niin kuin se, millä tämän tilanteen voisi sinänsä ratkaista. Mutta tietenkin paras idea tai juttu olisi se, että signaali, kuten Vire, hyväksyisi sen sähköpostin siihen. Tai jonkun muun kirjautumismenetelmän, koska tämä nykyinen on todella hölmö siinä mielessä, että sä mainostat sun puhelinnumeroa koko ajan siellä. Että jos joku kirjoittaa sun puhelinnumeron signaaliin, niin sä menet silloin automaattisesti hänen osoitetietoihinsa sinne signaaliin sisällä. Ja se näyttää myöskin sen, että tämmöinen numero tosiaan on täällä signaalissa. Eli sillä pystyy jonkun verran selvittelemään tämmöisiä aktiivisia puhelinnumeroita, mikä sitten taas toimii justiin nimenomaan näille suoramarkkinoijille kultakaivoksena. Että nehän voi rakentaa potin sinne, mikä seuraa koko ajan aktiivisia numeroita. Eli mikä siistii myöskin niiden listausta siellä, mistä ne soittelee, niin mitkä on aktiivisia numeroita, mitkä ei, että olisi vaikka signaalilista. Näille voikin myydä sitten vähän erilaisia tuotteita, tietoteknisiä tuotteita, kun ne on vähän tämmöisiä tech-porukkaa. Sitten varmaan, jotka se signaalia käyttää, paitsi nyt tietenkin muutoksi on tullut, koska normotkin lähettelee näitä kutsuja. Minäkin olen saanut esimerkiksi mun siskoltani kutsun. Ja Mä kävin siellä naurahtamassa hänelle ja poistin sitten saman tien kyllä mun signaalin uudelleen, että mä joskus tulen sinne sitten kyllä, kun sähköposti käy, niin sitten mä varmasti tulen signaaliin. Ja siitä on ollut puhetta, että signaali olisi tulossa muitakin kirjautumismenetelmiä. Mutta esimerkiksi Vire, se toimii hyvin pitkälle samalla tavalla kuin signaali tällä hetkellä. Samat ominaisuudet löytyy, ehkä vähän enemmän muutakin. Ja ensinnäkin viilattu käyttöliittymä, varsinkin mobiilissa, on tosi hieno. Paitsi että tablettituki on vieläkin, sitä pitää odottaa. Mutta kuitenkin sinne pystyy kirjautumaan sähköpostilla. Ja mun mielestä sähköposti olisi kaikista paras ratkaisu näihin. Mutta mua ei vielä signaalissa nähdä. Jossakin vaiheessa kyllä. Totta kai mä voisin käyttää sitä ilman, että mä jaan yhteystietojani. Ja niinhän mä teinkin, mutta siis jotenkin se tuntuu se puhelinnumeron siellä aktiivisena olo, vaikka mun puhelinnumero on avoin, se on kaikkien tiedossa tai helposti löydettävissä, löytyy mun verkkosivuilta. Että mutta kuitenkin siis se, että se jotenkin mainostaa itseään siinä niin kuin nimen alla, niin se ei vaan ole hyvä. Vaikka pitäisi ajatella, että puhelinnumero on vain yksi näistä nykyajan yhteydenottovälineistä, että
sille ei pitäisi sinänsä olla merkitystä, mutta just kun tulee näitä robokalleja ja tällaisia niin kuin spammailua puhelimitse nykyään entistä enemmän, niin siinä mielessä, että mä haluan säästää itseäni niiltä ärsyttäviltä hetkiltä. Ja ajatellaan myöskin sitä, että minkälaisia suomalaiset yleisesti on, niin ne ei kyllä puhu niin kuin puhelimessa mielellään muutenkaan tuntemattomien kanssa tai jaa sitä numeroaan. Että se niin kuin ei ole sellainen asia, että puhelimessa puhutaan asiointipuhelut ja sitten puhutaan ihmisten kanssa, joiden kanssa ollaan oltu jo aikaisemmin tekemisissä. Eli sukuperhe, ystävät, tällaista. Että niin kuin, ei, niin kuin, suomalainen ei juttele niin kuin puhelimetse. Niin se ehkä niin kuin on kans yksi, mikä mulla on, että mä en ole sellainen puhelimessa puhuja, että mä en mielellään muutenkaan puhu kenenkään kanssa puhelimessa. Että viestitse ja jopa mieluummin jopa videopuhelimitse. Että se on hassu juttu, että niin kuin videopuhelimeen mä vastaan helpommin kuin tavalliseen puheluun. Mutta joo, ei kai tässä sen. Tämä oli mun mielipide tästä tilanteesta, mikä nyt on. Että niin kuin hieno juttu, että on löydetty tämmöinen tietoturvallinen ratkaisu myöskin normojen piirissä, mutta on vaan se, että musta tuntuu, että normot ei ole signaalissa sen takia, että se on niin tietoturvallinen, vaan se on sen takia, kun ne nyt on siellä iltapäivälehdistössä on saanut sitä palstatilaa, kun eräs kaveri Twitterissä lähti sitä mainostamaan. Mutta joo, ei kai siitä sen nyt enempää. Ja Hangoutsissa mä olen edelleen, Skypeissa mä olen edelleen ja en mä tiedä. Olkaa yhteyksissä, jos haluat. Ja Discordissa tietenkin, se on ihan ykkönen. Hei hei.